Kiitoksia. Sama Inka tässä, joka äsken jo yritti päästä ääneen, mutta nyt yritetään uudestaan. Niin mulla ei ole tässä mitään dioja ja puhun sitten vähän vapaammin. Ja mietin tässä, että mikä se on se mun roolini täällä, ja se on varmaan, ajatuksena oli se, että mä vähän motivoin ja potkinkin meitä kaikkia tähän matkaan ja myöskin ehkä perustelen siitä, että miksi tätä pitää tehdä ja miksi tätä kannattaa tehdä. Ja lähestyn tätä nyt sillä lailla, että niin kuin mitä ja miksi ja miten. Ja Marja-Kaisa tuossa heitti mulle erilaisia täkyjä, ja mä yritän nyt sitten myöskin vastata niihin. Eli mistä me oikeastaan puhutaan, kun me puhutaan lapsiystävällisyydestä? Se sana on ehkä pikkusen hassu, koska se on hyvin pehmeä sana, mutta siihen ollaan kuitenkin päädytty, että puhutaan siitä, eikä puhuta lapsen oikeusperustaisuudesta, jotta tämä olisi kaikille helposti otettavissa ja sulatettavissa. Ja kun tässä on tavoitteena se, että tämä ei ole mitenkään juridinen asia pelkästään, vaan että tähän lähtee kaikki ihan aidosti mukaan. Mutta jos me puhuttaisiin pelkästään ystävällisyydestä, niin me puhuttaisiin hyvän tekeväisyydestä ja ehkä hyvän tahdon elkeistä, ja ne ei riitä, vaan meidän pitää kyllä ymmärtää, että lapsiystävällisyyden takana on YK:n lapsen oikeuksien sopimus, ja se on velvoittava. Ja mä sanon muutaman sanan tuosta itse sopimuksesta. Se ei ole mikään ihan mikä tahansa ihmisoikeussopimus. Sillä on paljon mahtavuutta verrattuna moneen muuhun ihmisoikeussopimukseen. Ehkä nyt ensimmäisenä sanoisin sen, että se on siis maailman laajimmin ratifioitu ihmisoikeussopimus. Ja sen ulkopuolella on tosiaan vain yksi maa, joka kertoo jo siitä sen voimasta ja se, että se on haluttu saattaa voimaan. Toisaalta se, että se on niin laajasti ratifioitu, on myöskin sen haaste. Se kertoo siitä, että on ajateltu ikään kuin, että lapsilla olisi jonkinnäköiset minioikeudet, että onkin helppo ratifioida, että kyllähän nämä tästä hoidetaan vasemmalla kädellä, että mini-ihmisillä on minioikeudet, mutta tästähän ei ole kysymys, vaan ne on ihan yhtä sitovia velvoitteita. Jos joku ei tiedä, mikä se maa siitä ulkopuolella on, niin se tietysti aina kiinnostaa, ja se on siis Yhdysvallat. Nyt mä en mene siihen debattiin, mutta voi haastaa sitten tilaisuuden jälkeen tästä asiasta. Ja Suomi tosiaan liittyy tähän sopimukseen jo vuonna 1991, se on ollut meillä kauan voimassa, mutta meillä on ollut haasteita sen tietyissä täytäntöönpanossa, vaikka Suomea voidaankin kansainvälisesti verrattuna pitää oikeastaan lapsen oikeuksien mallimaana. Tämä on se, mitä YK lapsen oikeuksien komitea, joka on vastuullinen seuraamaan tätä sopimusta ja täytäntöönpanoa, niin usein toteaa. Siinä sopimuksessa on 54 artiklaa, ja niitä en aio käydä niitä tässä läpi, mutta mä tuon nyt esiin nämä 4 yleisperiaatetta, koska ne on hyvin keskeisenä tässä ohjeistuksessa, mitä sitten tänäänkin viedään tai esitellään enemmän. Ja nämä 4 yleisperiaatetta on semmoisia asioita, että ne on itsessään siellä artikloja, mutta että ne heijastaa koko sen sopimuksen soveltamista. Ja ne on siis yhdenvertaisuus, oikeus kasvaa täyteen mittaansa, eli oikeus jäädä eloon ja kehittyä, lapsen edun arviointi ja sitten osallisuus. Ja en mene näihinkään sen syvemmin, mutta kun Marja-Kaisa tuossa haastat on lapsen edun arvioinnin, joka on tämä 3. artikla, niin siitä vielä vähän ehkä enemmän. Lapsen etu tulee harkita päätöksenteossa aina ensisijaisesti. Meillä on sopimuksessa selvä käännös virheessä ja lukee, että lapsen etu on huomioitava ensisijaisesti. Se antaa semmoisen kuvan, että lapsen etu menisi aina kaiken edelle. Ja tässä itse asiassa Suomessakin on pikkusen vähän debattia tästä, mutta näin se ei kyllä ole, kun tutustuu sopimuksen valmisteluun. Eli lapsen etu tulee harkita, ja se on itse asiassa se, mitä täällä tänäänkin on kysymys. Se on lapsivaikutusten arviointia. Eli aina pitää asettaa itselleen kysymys, että miten tämä vaikuttaa lapsen oikeuksiin. Ja siinä täytyy muistaa, että itse asiassa ne ei ole pelkästään suoraan lapsiin vaikuttavia toimia, vaan aika moni asia vaikuttaa välillisesti lapsen oikeuksien toteutumiseen. Ja täällä puhutaan lisää sitten osallisuudesta ja muusta, niin mä en mene näihin yleisperiaatteisiin sen syvemmin, mutta että sitten vielä, että miksi, mihin osittain Marja-Kaisa tuossa alussa viittasi. On mielenkiintoista havaita se, että
mä tykkään aina mennä tänne historiaan, että kun lapsen oikeuksien sopimusta luotiin, sitä tehtiin 10 vuotta, ja sen pääarkkitehti oli ekonomisti. Hän ei ollut juristi. Ja eli silloin nähtiin jo, että oli takana se viisaus, että lapsiin investointi kannattaa. Eli yhteiskunta ei kehity eikä säily, ellei investoida lapsiin. Ja tähän perustuu koko YK lapsen oikeuksien sopimuksen henki. Ja sopimuksen näissä luonnosteksteissä puhutaan siitä, että jos halutaan luoda aidosti hyvä yhteiskunta, niin se alkaa lapsista. Että se on hyvin voimakasta tekstiä, mikä täällä on tämän sopimuksen takana. Ja siinä on myöskin se viisaus, että jos lapsiin kohdistuu jonkunnäköinen puute, oikeusvaje, oli se sitten ravintoon tai kasvuun, kehitykseen, koulutukseen, niin se kertautuu vuosien saatossa paitsi tämmöisenä henkilökohtaisena tai perheeseen kohdistuvana inhimillisenä tragediana, mutta myöskin kustannuksissa. Ja tähän perustuu siis tosiaan tämä sopimuksen viisaus, että se investointi lapsiin kannattaa tehdä. Ja nyt puhutaan kovasti kestävän kehityksen tavoitteista, että ilman investointia lapsiin ei synny myöskään kestävää kehitystä, koska seuraava sukupolvi, kun rakentaa edellisen sukupolven päälle, niin tämmöinen laastarointi tai virheiden korjaaminen on paitsi tehotonta, niin äärimmäisen kallista. Et se on hyvä huomata, että tämä lapsen oikeuksien sopimuksen ihmisoikeusvire tai se tausta, niin se perustuu hyvin paljon myöskin taloudelliseen ajatteluun. Mutta siitä huolimatta, vaikka mä puhun nyt sitten taloudesta, niin nämä perustarpeet, jotka tuonne on tänne lapsen oikeuksien sopimukseen kirjattu, niin nämä on siis oikeudellisia velvoitteita, että se ei tee tästä sopimuksesta yhtään vähäisempää ihmisoikeussopimusta. Ja tämä on valtion velvoite huolehtia näistä oikeuksista, ja julkishallinto on sitten se taho, joka on lähellä kansalaisia, lapsikansalaisia, muita kansalaisia, ja julkishallinto on se väylä toteuttaa niitä valtion velvoitteita. Valtio toki luo sitten sen juridisen taustan, se on valtion velvoite katsoa, että juridiikka on kunnossa ja lainsäädäntö on kunnossa, ja se myöskin luo sitä pitkäjänteisyyttä ja johdonmukaisuutta siihen lapsipolitiikkaan. Yksi kiinnostava on ehkä hieman valottaa tätä, että mikä on lapsen oikeuksien sopimuksen ja meidän kansallisen lainsäädännön suhde Suomessa, koska meillä on haaste myös siinä, että ensimmäinen on tämä, että nämä meidän yleisperiaatteet ei riittävästi näy meidän kansallisessa lainsäädännössä, niin meillä on semmoinen harha meidän oikeusoppineilla täällä Suomessa. Mä nyt puhun humanisti, mutta mä uskallan haastaa joka ikisen juristin lapsen oikeuksien sopimuksen suhteen. Niin meillä on semmoinen haaste kansallisessa lainsäädännössä, että meillä on ollut perinteisesti hyvin huono ihmisoikeuskoulutus meidän juristeille. Ja meillä on ymmärretty, meillä on juristilla semmoinen harha, että kansallinen lainsäädäntö vastaa niin hyvin kaikkia kansainvälisiä sopimuksia, että riittää, että kun luetaan kansallista lainsäädäntöä. Mutta näin ei ole. Tämän tausta on siinä, että Suomella on kyllä hyvin kunnianhimoinen tavoite aina tuoda ja saattaa ne kansainväliset sopimukset osaksi meidän lainsäädäntöä, jotta ne olisi luettavissa myöskin ihan tämmöisen kansallisen lainsäädännön kautta. Mutta siinä on sitten tullut tämmöinen käsitys, että ei tarvitse koskaan palata. Ikään kuin meidän kansallinen lainsäädäntö olisi täydellistä. Et ikään kuin meidän ei tarvitse palata sinne kansainvälisiin sopimuksiin. Ja tämä on nyt yksi asia, mitä UNICEF on tässä yrittänyt tehdä. Eli me yritetään tuoda tällä lailla tätä lapsen oikeuksien sopimusta niin kuin lähemmäksi käytäntöön hallinnon tasolle ja myöskin näitä yleisperiaatteita, että osataan lähteä tulkitsemaan kansallisen lainsäädännön yli. Ja sitten täytyy muistaa kuitenkin, että vaikka joku tekisi vain kansalliseen lainsäädäntöön nojaten päätöksiä, niin itse asiassa lapsen oikeuksien sopimus on ihan yhtä lailla voimassa. Ja viime kädessä, jos mentäisiin oikeusistuimiin, niin pitää mennä lapsen oikeuksien sopimuksen kautta. Valitettavan vähän meillä on haastettu Suomessa lapsen oikeuksien sopimuksen toteutumista. Mä odottaisin kovasti, että sitä tapahtuisi enemmän. No miten tätä tehdään? Niin tässä tavoitteena nyt sitten ei ole millään lailla hallinnon tai resurssien kasvattaminen. Tämä on itse asiassa ihan meidän periaatteiden vastaista. Me ei haluta lisää ihmisiä töihin, koska se ei ole kestävää. Aina tulee ongelmia talouden kanssa ja pitää vähentää henkilöstöä ja pitää katsoa resursseja. Me ymmärretään se hyvin. Vaan jotta tämä olisi tehokasta, niin tämä pitää laittaa sisään sinne kunnan ja maakuntien
päätöksentekomekanismeihin sen hallinnan viemiseksi eteenpäin. Eli tämä lapsinäkökulma pitää ikään kuin integroida hyvän hallinnon periaatteisiin. Ja miten sitten UNICEF tukee maakuntia tässä työssä, tämä minun roolini on tästä nyt vaan saattaa matkaan. Sitä työtä on tehty pitkään maakuntien ja kuntien kanssa, ja te olette tuttuja varmasti paljoltikin toisillenne, mutta me ollaan UNICEFissa, niin me ollaan tämän lapsen oikeuksien asiantuntijataho. Meillä on mandaatti kirjoittu tuohon lapsen oikeuksien sopimukseen, ja me teemme sen verran, kun me sitten omilla resursseillamme pystytään siinä auttamaan. Ja meidän tavoitteena on siis tässä niin, että kukin toimija tekee tätä lapsen edun harkintaa, lapsivaikutusten arviointia omassa toiminnassaan. Että ei tarvitse hankkia sinne niitä juristeja lukemaan sopimusta. Koska tämän lapsen oikeuksien sopimuksen pitää toteutua nimenomaan arjessa, eikä vain näissä lain pykälissä. Eikä siis myöskään jälkikäteen vain oikeussaleissa, vaan että tässä välissä. Ja avainasemassa ovat he, jotka toimivat lasten puolesta tai lapsia varten tai lasten kanssa, mutta myöskin sitten täytyy muistaa, että moni asia vaikuttaa välillisesti lapsen oikeuksien toteutumiseen. Meidän toimintatapa tässä kuntamallissa on se, että me tuodaan tähän kuntakontekstiin nämä lapsen oikeusnäkökulmat, ja kuntatoimijat tuo sitten sen oman substanssiosaamisensa. Et me jäätäisiin hyvin irralliseksi ilman maakunta- ja kuntatoimijoita, koska se osaaminen siitä kunnasta ja maakunnasta niin on teillä, heillä itsellään. Et me oltaisiin ihan tämmöinen helisevä vaski voisi sanoa, ilman teitä, jotka olette siinä rajapinnassa kansalaisiin, lapsikansalaisiin. Ja nämä ratkaisut ja toimintatavat eivät sit sen vuoksi välttämättä olekaan kaikissa maakunnissa samoja. Ja siksi tämän tänään julkaistavan ohjeistuksen taso on myöskin yleinen, eli se on sellainen kehys, mikä tukee sitten kaikkia toivottavasti. Ja sitten siihen hankkeen päättyessä tuossa kesällä 2018 julkaistaan sitten laajempi versio, ja siihen kootaan sitten käytännön esimerkkejä eri puolilta, että miten lapsiystävällinen hallinto toimii, ja se antaa sitten semmoisia konkreettisia esimerkkejä, ja tätä valmistelua tehdään sitten myöskin kaikkien kanssa, jotka tätä työtä tekee, ja osa teistä varmasti on täällä tänään. Joo, seuraavaksi me päästään ääneen sitten vähän spesifimmin näitä eri teemoja, jotka tähän liittyy. Mä en muista, kuka mun jälkeen oli vuorossa. Markku. Joo. Täällä on, tuntuu aina välillä, että me tavataan, samat ihmiset tavataan koko ajan toisiamme näissä tapahtumissa. Ja se on tietysti kiva tietää, että meitä lapsen oikeuksien puolustajia on ainakin me olemme jäljellä, mutta täällä me tietysti toivotaan, että meitä on sitten paljon lisää, kun te liitytte tähän joukkoon. Kiitoksia.